Kuolemaan tuomittu. Joo. Viimeinen toivomuksenne ennen teloitusta. No joo. Nyt se varmaan rööki maistuisi kyllä. Siis tupakkaa? Joo. Voi kun noloa. Nyt ei tullut itselle yhtään mukaan, kun en millään arvannut. No, hyvä on. Minä tarjoan. Aiku ystävällistä. Voi. Nyt on ihan väärä merkki. Minä en voi ollenkaan polttaa tuota merkkiä. Se on nimittäin hyvin vaarallista. Sitä alkaa yskiä sillä oikein hirveästi, jos vaihtaa yhtäkkiä merkkiä. Sitä saa köhiä päivät päästä. Sitä paitsi se on hirveän vaarallista keuhkoista. Mä oon jostain lehdeltä lukenut sitä. Hyvä on. Viimeinen toivomukseni toteutetaan. Minä hommaan teidän merkkiänne. Mitä te poltatte? Tupolev 500. Mitä? Tupolev 500. En ole aikaisemmin kuullutkaan moista merkkiä. Niin, se onkin ihan uusi tämmönen neuvostoliittolainen merkki. Ja mistähän sitä saadaan tähän hätään? No, mulla olisi yksi kaveri, jolla voisi olla sitä. Jos mä saan puhelinta, mä voisin soittaa hänelle, että hän kipasisi tuomaan yhden. Ja kun se ei käy? No, ai jaha. Siis ei pitäisi olla liikaa. Siis yksi rööki viimeisenä toivomuksena. Sitä vai sitten lupasitte ja kai upseer nyt sanansa pitää. No, olkoon menneeksi. Tuokaa puhelin. Näin minäkin. No, kiitos. Haloo, onko Jaska? No minä täällä. Oi, kiitos, oikein hyvä. Joo. No, mä oon ollut vähän aikaa pois. Kuule, hei, mulla olisi yksi pieni toivomus sulle esittää tässä. Viittisikö sä kipasta kuule tänne vankilan pihalle yhden tupakan? Joo. Joo, sano Leilalle terveisiä. No niin, soitellaan. Joo, tulee ihan just. Ai jaha, no sieltähän sitä jo tuodaankin. Mikäs tuo on? No tää on Tupolev 500 king size. Very king size. Ei voi olla totta. On se. Jaska! Jaska! Oot sä kotona jo? No joo, sä voit panna röökin palamaan. Joo, Jaska, hyvin syttyy. Heippa! Siis tekö siinä vaan savuketta polttelette, niinkö? Joo, oon mä lakkoakin kyllä ajatellut, mutta ei siitä tullut tulevan yhtään mitään. No mites pitkä tämä savuke on, kun ei kerran päätäkään näy? Mitä nyt sanoisin? Muistaakseni 23 kilometriä. Paljonko? 23 kilometriä. King size, erikoistilaus. Kauanko sen polttaminen kestää? Jaa, mitä nyt sanoisin, vaikea sanoa, 2-3 kuukautta. Siitä täytyy välillä vähän nukkuukin, että ihan tarkkaa aikaa ei pysty. Ja se on kyllä viimeinen kerta, kun teiltä kysytään viimeistä toivomusta. Niin, sen mä kyllä arvaan. Mutta eiköhän tää kesään mennessä tule poltetuksi, että palataan sitten takas asiaan. Osasto, taakse, poistu! Jaa, sitä niin paljon puhutaan tuosta tupakan vaarallisuudesta, mutta kyllä Marsi on ihan päinvastoin. Nimittäin mitä kauemmin minäkin tässä polttelen, niin sitä pitempään mä henkissä säilyn.